right. Siihen. Nice job, mate! Nice! Nice. Kokeillaanko B? Nyt! Mä ammuin ihan sen jalan vierestä. Piikkaa homma, piikkaa. Yksi on se library ovella. Se on siellä laiparin aukos. Osuit! Mä yritän ampua jommankumman tees pään läpi. Mitä?! Sim, salapim. Vohveli lipas. Jos otat... Mä en taas maukin. Sit tulee yksi ovel. Joo, no, Lauri. Miten se omat päin? Se istuu siellä. Eikä mamma. Mä oon flashoissaan. Heikatkaa se B, heittäkää neidit sisään Oho! joskaan. Noniin, ja meitsi aloittaa sit tasapuus mokeen. Siellä oli midi rysä. Yritän saada sen homon taas se osuttua. Se ei uskalla enää mennä tohon huoneeseen. Oho, uskalsi sen myös. For me, shooting is easy. Ei! Mitä? Nice. Nähnyt. Get time. One tappa kappa. Sit! Oh yeah! What? No niin, Lauri tulee saman kaiken. Parempi tosi jo veikko. Oho! One tap! Olis toi se Laurin one tap? Mitä? Sillä on korvat, okei. Hello, motherfucker. Kui saatana, miksi se on siinä? Moi! Haluatko et mä haan sun avi? Joku smokaa CT. Joo, seiva mun avi. Oi, tää Wormguard näyttää vielä loksettavammalta. Moi jää. No mitä vittua toi tekee? Anna kun se tulee lähemmäs. Ai kauppa. Oi. Kauppas ihan ikkunalla. Ja one is coming lower down to mid. LOL. Wait. Nice. LOL. Hacks! Shut your fucking face. Oh, backside Mikaela! Apua lol. Kyllä sä pärjäät. Ai! Bliaat. Ei mennä, kun tästä juoksuu. Se on yksi hengissä, se on Meksikossa. Meksiko last kai. Onks sun oikeesti Meksiko vai? Venä. Drop it.